Mulla on tullut Efesolaiskirjeen sana nyt sydämelle. Efesolaiskirja on vähän semmoinen vaikea tajunnan, mutta tässä mulla on yksi sellainen ydinajatus. Mä luen tämän aluksi. Kun me kaikki sitten pääsemme yhteen ja samaan uskoon ja Jumalan pojan tuntemiseen, ja niin saavutamme aikuisuuden, Kristuksen täyteyttä vastaavan kypsyyden. Silloin emme enää ole alaikäisiä, jotka ajelehtivat kaikenlaisten opintuulten heiteltävinä ja ovat kavalien ja petollisten ihmisten pelinappuloita. Silloin me noudatamme totuutta ja rakkautta ja kasvamme kaikin tavoin kiinni Kristukseen, hänen, joka on pää. Eli nyt lopun aikana, kun me eletään sellaisessa aika globaalissa niin kuin propagandan vallan alasena, siis sama tiedotus tulee kaikkialle maailmaan niin kuin suunnilleen samaan aikaan. Ja se on aika lailla niin kuin keskitetysti ohjattu, siis sen tähden, koska tiedotusvälineiden omistus on keskittynyt. Ja se, mitä me nyt kuullaan esimerkiksi uutisina radiosta, televisiosta, niin se ei oikeastaan enää nykyään niin paljon uutisia kuin se on propagandaa. Ja siellä on koko ajan siis taustalla se Kristuksen vastainen henki, joka ei tunnusta sitä, että Kristus on tällä hetkellä taivaallisella valtaistuimella ja että hän oikeasti hallitsee. Hänellä on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Ja kun ei Kristusta tunnusteta, niin silloin se merkitsee sitä, ettei myöskään tunnusteta ihmisarvoa. Koska niin kuin ainoa tapa perustella ihmisen ehdoton ihmisarvo ja ehdottomat ihmisoikeudet on lähteä siitä, että ihminen on luotu Jumalan kuvaksi ja että Kristus on kuollut kaikkien puolesta. Ja kun ei tunnusteta enää ihmisen ehdotonta ihmisarvoa, niin sitten ihmisiä aletaan kohdella niin kuin pelinappuloita. Ihmisistä tulee tällaisia raaka-aineita, joita manipuloidaan. Niin kuin tässä Paavali puhuu, että silloin emme enää ole alaikäisiä, jotka ajelehtivat kaikenlaisten opintuulten heiteltävinä ja ovat kavalien ja petollisten ihmisten pelinappuloita. Eli Paavalille ei ole mikään sellainen niin kuin ruusunpunainen kaunis kuva ihmisistä ja maailmasta ja maailmanhallinnasta, vaan hän sanoo, että siellä pohjimmiltaan yhä enemmän pyrkii valtaan ihmisiä, jotka on kavalia ja petollisia ja jotka pyrkii kohtelemaan meitä niin kuin me oltaisiin vaan pelinappuloita heidän niin kuin globaalissa pelissään. Ja jotta me voitaisiin tätä globaalista, tätä manipulaatiota vahvistaa, vastustaa, niin Paavali sanoi, että se ainoa tapa on se, että me kaikin tavoin kasvetaan kiinni Kristukseen, hänen, joka on pää. Siis ymmärretään, että Kristus on se, joka on kaiken yläpuolella. Se, mitä hän on sanonut, niin se on kaiken sen yläpuolella, mitä mikä maallinen valta sanoo. Ja meidän tulee koko ajan totella enemmän Jumalaa kuin ihmisiä. Ja tässä on niin kuin muutama kohta, mitkä on sit edellytyksiä sille, että me päästään kasvamaan tällä tavalla niin kuin siihen täysi-ikäisyyteen, siihen aikuisuuteen, jolloin me ei olla niin kuin pieniä lapsia, joita voidaan manipuloida, joita voidaan ohjailla. Tässä on ensinnäkin se, että kun me kaikki sitten pääsemme yhteen ja samaan uskoon. Eli kun me päästään, eli me täytyy niin kuin sen sijaan, että me käytettäisiin hirveästi aikaa siihen, että me seurataan vaikka Ylen uutisia tai sitä uutisvirtaa, niin me ei pitäisi keskittyä siihen, että me päästäisiin tähän Jumalan sanan tuntemiseen. Ja meillä olisi selvänä se Jumalan sanan niin kuin se evankeliumi, rakenne, koska vaan sen pohjalta, niin kuin mä totesin, niin me voidaan ymmärtää siis se ihmisen ehdoton ihmisarvo ja se niin kuin ne perusmoraalitotuudet ja ymmärtää avioliiton merkitys, perheen merkitys, joka taas on yhteiskunnan perusta. Ja ymmärtää, mitä me sielumme tarvitsee siis anteeksi antamusta Jeesuksen veressä, koska me ollaan syntisiä. Eli se evankeliumin sanoma, että me ollaan kaikki syntiin langenneita, niin se on se semmoinen yksi viisauden lähde, koska sitten me ei luoteta itseemme, eikä me luoteta valtaa pitäviin myöskään, koska me tajutaan, että se synti hallitsee kaikkialla. Meidän ainoa toivo on kuitenkin siinä
evankeliumissa Jeesuksen verestä. Eli kun me päästään tähän yhteen samaan uskoon, että tämä Kristus, joka kuoli Golgatalla, hänet haudattiin, hän nousi kolmantena päivänä kuolleista ja 40 päivän päästä hän nousi ruumiillisesti taivaaseen, niin että nyt hän on Jumalan oikealla puolella ja hallitsee kaikkia. Ja nyt me eletään sitä koetuksen aikaa, siis sitä aikaa, jolloin ikään kuin Jeesuksen taivaaseen astumisesta hänen toiseen tulemiseensa. Että hänellä on kaikki valta, mutta hän antaa pahan vielä vaikuttaa maailmassa. Vaikkakin siis sillä tavalla, että se paha on hänen vankinsa. Niin kuin tässä sanotaan, siis tässä Efesolaiskirjassa aikaisemmin puhutaan siitä, että kirjoituksissa sanotaankin, hän nousi korkeuteen vangit voittosaalinaan. Siis Kristus nousi taivaalliselle valtaistuimelle vangit voittosaalinaan. Siis ne, hänen vankinsa oli synti, kuolema ja paholainen, jotka hän oli voittanut ristillä. Että ne on hänen voittosaalinaan, mutta vaikka siis paholainen, synti ja kuolema on hänen niin kuin vankinaan, niin hän silti antaa niiden vielä vaikuttaa maailmassa, koska niiden avulla hän koettelee ihmisiä. Niiden avulla hän koettelee meitä, että kuka niin kuin rakastaa totuutta, kuka rakastaa Kristusta niin paljon, että se kiinnittyy kaiken tavoin Kristukseen ja siltä pohjalta sitten saa pelastuksen. Eli tavallaan se pahuus, mitä me nyt nähdään maailmassa, mikä niin kuin kasvaa, niin se ei siis oikeasti hallitse. Se on vaan siis Kristus asettanut tänne meille koettelemukseksi. Että hänellä on se valta. Siis hänen verensä on jo ottanut, niin kuin, että hän on vienyt ne ikään kuin jo siinä voittosaatossa taivaaseen vankeinaan. Mutta ne hänen vankeinaan vielä tekee jotakin tehtäviä täällä maan päällä. Eli kun se, että hän nousi korkeuteen, merkitsi, että hän oli laskeutunut alas aina maan alimpiin paikkoihin. Eli siis kun hän oli mennyt sinne aina niin kuin synnin niin kuin syvimpään pimeyteen saakka. Että jokaisen meidän synnit, kaikkein pahimmatkin synnit, mitä me ei uskalleta kenellekään tunnustaa, niin ne Jeesus tuntee. Ja niiden tähden hän on kärsinyt ristillä, hän on vuodattanut verensä. Ja sen tähden, koska hän on mennyt maan alimpiin paikkoihin, hän on siis, koska hän on sovittanut kaikki synnit, niin sen tähden hänellä on kaikki valta. Ja sen tähden hän voi antaa sen pahuuden ikään kuin tälläkin hetkellä vaikuttaa maailmassa, koska vaikka me jouduttaisiin mitä hirvittävimpiin tilanteisiin, niin hän on ne kaikki Golgatan ristillä sovittanut ja kantanut ja valmistanut meidät niitä varten. Eli siis meidän täytyy lähteä koko ajan tästä Kristuksen voitosta. Että hän, joka laskeutui alas, nousi myös kaikkia taivaita ylemmäksi. Siis hän laskeutui valtavan alas, koska hän kantoi kaikkein suurimpien rikollisten, kaikkein kauheimmat rikokset ja synnit. Mutta sitten hän nousi korkeuteen niin kuin koko maailmankaikkeuden yläpuolelle juuri sen tähden, että tässä maailmankaikkeudessa ei ole yhtään syntiä, jota hän ei olisi sovittanut, jonka puolesta hän olisi kuollut, jonka tähden hänen verensä ei olisi vuotanut ja jota hänen verensä ei voisi puhdistaa. Eli me eletään sellaisessa maailmankaikkeudessa kuitenkin, että Kristuksen veri riittää. Ja sitten, niin kuin tässä sanotaan, että hän antoi seurakunnalle apostolit, profeetat. Eli siis, jotta me opittaisiin, niin kuin tässä sanottiin, että me päästäisiin siihen uskoon. Ja me opittaisiin se usko, koska se usko voi ainoastaan meidät pelastaa. Ja sitten puhutaan, että päästäisiin Jumalan pojan tuntemiseen. Siis se usko on vielä eri asia kuin Jumalan pojan tunteminen, koska se usko on ikään kuin sitä tietoa ja uskoa, mutta sitten se Jumalan pojan tunteminen on Kristuksen sisäinen tunteminen. Et kun me päästään siihen Kristuksen sisäiseen tuntemiseen, niin sen valossa sitten me uskalletaan kohdata niin kuin armollisesti myöskin kaikki ihmiset, koska me niin kuin nähdään se oma syntimme ja muiden ihmisten synnit. Ja silloin me ei enää niin kuin olla ihmisten niin kuin arpapelien niin kuin pelinappuloita, koska me ei sillä tavalla enää olla niin kuin pikkulapsia, jotka uskoo kaiken, mitä meille kerrotaan uutisissa ja kaiken, mitä niin kuin medioissa meille toitotetaan ja mitä kaikki muut ihmiset uskoo. Niin kuin me ollaan eletty nyt tämä korona-aika, jolloin niin kuin valtaa pitävät siis tietoisesti johti ihmisiä harhaan. Me tiedetään se nyt siis ihan yksinkertaisesti niin kuin dokumenteista. Että valtaa pitävät käytti tiedettä, siis tämmöistä käyttäytymistiedettä, päästäkseen selville siitä, miten ihmiset saadaan tekemään, mitä he haluaa.
siis manipuloimalla ihmisiä. Eli tämä Paavalin niin kuin tämä teksti on niin kuin just tähän meidän aikaan niin kuin kaikkein osuvin, koska me ollaan just eletty sellaista aikaa, jolloin me 2-3 vuotta koko tätä länsimaista yhteiskuntaa kohdeltiin niin kuin me oltaisiin vaan kavalien ja petollisten ihmisten pelinappuloita. Ja siis tämä ei ole mikään tämmöinen niin kuin olettamus, vaan ne dokumentit on paljastunut, jossa niin kuin se niin kuin eri maista, niin kuin Saksassa, Britanniassa, niin se salainen sähköpostikirjeenvaihto niin on paljastunut, jossa, niin kuin jossa siis tulee ilmi se, että tietoisesti ihmisiä johdettiin harhaan, tietoisesti ihmisissä herätettiin pelkoa. Siis toisin sanoen, ja sen pelon avulla ihmiset alistettiin. Ja sitä tullaan todennäköisesti käyttämään lisää, kun nyt pyritään luomaan tämä maailman laaja pandemiasopimus, jossa kaikki valta keskitetään maailman terveysjärjestölle. Ja maailman terveysjärjestön niin kuin rahoituksesta 80% tulee yksityisiltä rahoittajilta, niiltä samoilta rahoittajilta, jotka siis hallitsee lääketeollisuutta ja lääketeollisuuden kautta sitten rikastu esimerkiksi pandemian aikana plus näiden sulkujen avulla. Eli me eletään niin kuin tämmöisessä maailmassa, jossa niin kuin kavalat ja petolliset ihmiset pelaa ihmisten niin kuin elämällä. Eikä niille merkkaa oikeastaan mitään niin kuin yksittäisen ihmisen terveys tai elämä, koska he kuvittelee, että he luo parempaa maailmaa ja että he luo uutta ihmistä myöskin. Ja sen tähden me tarvitaan tätä Kristuksen kypsyyttä, että me osattaisiin niin kuin realistisesti nähdä, että mitä täällä tapahtuu. Että se ei ole ihan sitä, mikä on se virallinen tiedotus. Eli siis eikö se, että hän nousi korkeuteen, merkitse, että hän oli laskeutunut alas aina maan alimpiin paikkoihin. Että vaikka minkälainen kavaluus tai petos olisi maailmassa, niin se ei oikeastaan meille sillä tavalla ongelma, koska me tunnetaan täydellinen rakkaus Kristuksessa ja hän on sovittanut tämän ihmisten pahuuden. Kristus kärsi syntisten ihmisten ansaitseman kirouksen, tuomion ja rangaistuksen lunastaakseen heidät tästä kaikesta. Hän nousi korkeuteen taivaalliselle valtaistuimelle ottaen vangiksi synnin, kuoleman ja paholaisen. Ja kun me samaistutaan Kristuksen taivaaseen astumiseen, siis siihen, että hänellä on nyt kaikki valta taivaassa ja maan päällä, hän vaan käyttää sitä tällä hetkellä sillä tavalla, että että meillä on nyt tämä koetuksen aika, jossa pahan vielä palvelee häntä. Paholainen on ikään kuin Kristuksen renki. Että se paljastaa ihmisten sydämen. Että ne eksytykset, mitä maailmaan tulee, niin ne paljastaa sen, että kuka ei ole rakastanut totuutta, niin se menee näiden eksytysten mukana. Että kun me samaistutaan Kristuksen taivaaseen astumiseen, niin me voimme asemoitua hänen saamansa voittoon synnistä, kuolemasta ja paholaisesta. Pahuuden voimat vaikuttaa edelleen maailmassa, koska aika Jeesuksen taivaaseen astumisesta, Jeesuksen toiseen tulemiseen on ihmisille koetuksen aikaa, jolloin ratkaistaan ihmisten iankaikkinen kohtalo. Siis se, että kuka on taivaassa Kristusta palvomassa ja kuka taas on pimeydessä. Pahuuden voimat on kuitenkin alistettu Kristuksen suorittamalle lunastustyölle. Mutta tästä täytyy myöskin tiedostaa, että kun me taistellaan niin kuin pahuutta vastaan, niin me ei mikään meidän niin kuin siitä, esimerkiksi vaikka poliittinen toiminta, niin se ei lopulta siis, meidän pitää sitä tehdä, mutta se ei lopulta voi voittaa siis pahuuden voimia, vaan ainoastaan Kristuksen verenvoima, ainoastaan evankeliumi, Kristuksen pyhä henki on se riittävä voima. Et me ihan turha meidän kuvitella meidän sanat sinänsä, mutta se, tietysti meidän sanat on todistus ja he ovat voittaneet hänet siis sen pedon todistuksensa sanan kautta, ja karitsan veren kautta eivätkä ole henkeänsä rakastaneet, vaan olleet alttiit kuolemaan asti. Eli siis todistuksen sanalla on merkitys. Ja on suuri virhe siis kuvitella, että pahuuden voimat voitaisiin voittaa jollakin muulla tavalla kuin turvautumalla Kristuksen täytettyyn työhön. Ja siis Kristuksen täytetty työ on se perusta, jolla me lähestytään siis yhä syvenevää pahuutta. Siis se pahuus syvenee samalla kun se kätkeytyy. Siis pahuus naamioituu yhä enemmän. Pahuus naamioituu yhä enemmän niin kuin karitsan asuun. Siis se lopun aikojen pahuus, niin se tulee niin kuin silloin karitsan sarvet, puhutaan siis ilmestyskirjassa. Että se ottaa, niin kuin se jäljittelee Kristusta.
pahuuden voimat on Kristuksen vankeja ja toisaalta ne tiedostaa, että ainoa tapa, millä ne voi hämätä ihmisiä, on esiintyä ikään kuin Kristuksena. Kristus kuoli meidän, siis tämä on se yksi ja sama usko, siis, että Kristus kuoli meidän syntiemme vuoksi, niin kuin oli kirjoitettu, hänet haudattiin, hänet herätettiin kuolleista kolmantena päivänä, niin kuin oli kirjoitettu, ja hän ilmestyi Keefakselle ja sitten niille 12. Sen jälkeen hän ilmestyi samalla kertaa yli 500 veljelle, joista useimmat ovat yhä elossa, vaikka jotkut ovatkin jo nukkuneet pois. Siis Kristus ilmoitti itsensä, hän näyttäytyi ruumiillisesti opetuslapsille ja sen tähden he vakuuttuivat sitä, että Jeesus on ruumiillisesti noussut kuolleista ja se muutti heidät. Ja siitä lähti kristiusko sellaisella voimalla, että se voitti koko Rooman imperiumin, otti sen valtaansa muutamassa sadassa vuodessa. Eli se pahuus, se sama pahuus, siis kristinusko syntyi totalitaarisen yhteiskunnan keskelle, siis toisaalta se voima, mikä on evankeliumissa, se on paljon suurempi kuin se voima, mikä on maailmassa. Me täytyy vain elää sitä voimaa todeksi. Ja tässä on nyt siis se usko, jonka varaan rakentuu vapaa yhteiskunta, että jokainen ihminen on luotu Jumalan kuvaksi ja sen tähden ihmisellä on ehdoton ihmisarvo, ehdottomat ihmisoikeudet ja ihmisen älylliset kyvyt on luotettavia. Eli me ei niin kuin sokeasti mennä sen mukaan, jos Yle kertoo, että asiantuntija sanoo sitä ja tätä ja tuota. Ne on valinnut jonkun asiantuntijan, joka sopii heidän poliittiseen agendaan. Eli asiantuntijoitakin voidaan ostaa. Ja asiantuntijat, niilläkin on omat poliittiset vakaumukset ja omat uskonnolliset vakaumukset ja omat motiivit. Mutta sitten oppi syntiin lankemuksesta, niin antaa meille realistisen näkökulman ihmisten turmelukseen ja semmoisen kriittisen niin kuin lähestymistavan. Kehittää itsekriittisyyttä, tervettä skeptisyyttä, auktoriteetteja kohtaan. Sitten Kristuksen uhrikuolema tarjoaa anteeksiantamusta ja sen voimassa me tajutaan, että kaikki tämä pahuus, mikä nyt meitä vastassa on, niin se on voitettu. Hänen niin kuin evankeliuminsa, hänen verensä voittaa sen. Ja se osoittaa uhrautuvan rakkauden merkityksen. Sitten tämä Kristuksen ruumiillinen ylösnousemus osoittaa voiton kuolemasta, synnistä ja paholaisesta. Ja hän niin kuin, ikään kuin naulasi sen niin kuin tiukasti historiaan. Se on niin kuin yksi historian vahvimmin todistettuja tosiasioita, että Kristus nousi ruumiillisesti kuolleista. Ja tämän sanoman voimasta se Rooman pakana epäjumalan palvelus, se murtu ja syntyi kristillinen kulttuuri. Ja ruumiillinen taivaaseen astuminen osoittaa Kristuksen kaikkivaltiuden ja jokaisen ajallisen hetken ikuisen merkityksen. Eli me eletään nyt koko ajan siis se Kristuksen sisällinen tunteminen. Me tunnetaan siis Kristus, joka on samalla niin äärettömän nöyrä, että hän on ollut kaikkein alimpana koko tässä ihmiskunnan. Hän on mennyt kaikkein alimmas, hän on mennyt kaikkein pahimman ihmisen syntien alle. Ja samalla tämä sama Kristus, joka on äärettömän nöyrä, on noussut kaikki taivaita korkeammaksi. Ja sitten ainoa tapa välttää siis joutumasta kavalien ja petollisten ihmisten pelinappulaksi on kasvaa Kristuksen täyteyttä vastaavaan kypsään aikuisuuteen. Jos jäämme lapsen tasolle kristillisessä elämässämme, niin meistä tulee hyödyllisiä idiootteja, joita häikäilemättömät ihmiset käyttävät hyväkseen omien tuhoavien ohjelmiensa toteuttamisessa. Siis tämä hyödyllinen idiootti tarkoittaa siis sellaista ihmistä, joka voi olla hyvän tahtoinen, mutta ei oikeastaan taju, mitä tapahtuu. Tämähän on se meidän suuri vaara. Että kun jos me eletään niin kuin virallisten uutisten varassa, niin me ei oikeastaan tiedetä, mitä tapahtuu, koska ne ei paljasta meille sitä taustalla vaikuttavaa, sitä vallankäyttöä, koska ne uutisetkin on propagandaa. Niin kuin me nähtiin korona-aikana. Ne oli hyvin vahvasti siis valheellista, harhaanjohtavaa propagandaa. Kaikkein vahvinta disinformaatiota antoi meille viralliset tahot. Eli petolliset ja kavalat ihmiset edistää viekkaita juonia ja taidokasta petosta, jonka avulla he johtavat lapselliset ja kypsymättömät ihmiset väärään elämäntapaan, joka harhauttaa heidät kohtalokkaasti pois totuudesta ja hyvyydestä. Ja tämä harhautus on menossa maailmassa koko ajan. Siis perimmältään sanotaan niin kuin ajan henkeä hallitsevat niin kuin pahuuden henkivallat. Ja ihmiset, jotka sitten tämän ajan hengen varassa ikään kuin toimii, niin sitten ne elää siis, ne vie sitä harhaa niin kuin eri tavalla eteenpäin. Siis, niin kuin ne on sokeita sokeiden taluttajia.
Ja me nähdään ainoastaan, jos me tunnustetaan, että me ollaan sokeita. Sitten niin kuin Jeesus sanoi, että jos te olisitte sokeita, niin te näkisitte. Mutta kun te sanotte, että me näemme, niin te olette sokeita. Eli me täytyy siis nöyrtyä siihen Kristuksen niin kuin anteeksiantamuksen, siihen, että me ollaan sokeita, koska me ollaan syntisiä, ja sitten hän voi antaa meille sitä silmävoidetta, että me nähdään, mitä täällä oikeasti tapahtuu. Koska me tarvitaan profetaalista näkökykyä siihen. Siis pelinappulat, jos mulla on niin kuin pelinappuloita, niin ne on passiivisia. Niitä voidaan siirrellä, ne ei itsenäisesti ohjaa itseään, vaan ne ajelehtii kaikenlaisten opintuulten heiteltävinä. Siis nämä opintuulethan on näitä kaikkia ideologioita, joita me imetään niin kuin medioista, uutisista, lehdistä. Siis kaikkialla täällä vaikuttaa niin kuin nämä uudet uskonnot, nämä uusia uskontoja itse asiassa. Ei ole olemassa mitään niin kuin puolueetonta maallistunutta kulttuuria, vaan siellä on taustalla niin kuin uskonnollisia vakaumuksia. Ja ilman Jumalan sanan perustaa ihminen on altis propagandistiselle mielipiteen muokkaukselle. Tähän kiinnitti huomiota viestinnän ja massamedian tutkimukseen erikoistunut käyttäytymistieteilijä Bernard Berelson esitellessään tapoja soveltaa psykologisen sodankäynnin tekniikoita siviiliväestöön. Siis tätä on paljon niin kuin tutkittu, että miten niin kuin psykologisen sodankäynnin tekniikoita voidaan soveltaa siviiliväestöön. Ja yhä enemmän niin kuin lääketiedekin on militarisoitu. Että se käsitetään niin kuin tällaisen niin kuin näiden psykologisen sodankäynnin tekniikoita käytetään ihmisiin niin kuin pandemioiden kautta. Pandemioita osittain voidaan luoda, niin kuin siis niitä voidaan paisutella ja herättää pelkoa ja sitten sillä tavalla hallita ihmisiä psykologisesti. Berelson ilmaisee avoimesti, että uudet mielipiteenhallinnan menetelmät perustuu sotapropagandassa käytettyihin tekniikoihin, joita siis oppittiin paljon. No itse asiassa meillä nyt tällä hetkellä on tietysti myös sotapropaganda menossa, siis liittyen tähän Ukrainan sotaan, mutta siis sen lisäksi on sotapropagandassa käytettyjä tekniikoita, käytetään siis erityisesti nyt viime aikoina käytetty tässä terveyden ympärillä, koska terveyden avulla ihmisiä voidaan helposti hallita, koska siihen liittyy ne ihmisen pelot. Se kuoleman pelko, sairastumisen pelko ja sitten ihmisen pelon avulla ihmiset alistetaan ja heitä ohjaillaan. Ja Berelson sanoo näin, että lisääntyvä maallistuminen on merkinnyt sitä, että yhä useammat elämänalueet avautuvat sitä mukaan, kun ne asettavat mielipiteet Jumalan lain sijaan ja viestinnän Jumalan ilmoituksen sijaan. Lisääntyvä teollistuminen ei ole pelkästään edistänyt lukutaitoa, se on myös tarjonnut tekniset välineet massatiedotukselle. Siis Berelson tajusi hyvin, että kunhan me saadaan ihmiset erotettua Jumalan sanasta ja Jumalan ilmoituksesta, ja kun kaikki asiat viedään ikään kuin mielipiteen tasolle, niin sitten me voidaan alkaa ohjailla ihmisiä. Niistä tulee tämmöistä niin kuin ohjailtavaa sopulilaumaa, jotka niin kuin, niille vaan syötetään ilta toisen jälkeen uutisissa niin kuin sitä samoja tunteisiin vetoavia viestejä, niin kyllä, ja pelkoa herätellään, tunteita herätellään, niin kyllä ne saadaan niin kuin omaksumaan. Niin kuin ne. Kaikki toistaa samoja lauseita ja kaikki uskoo samoihin harhakäsityksiin ja menee samaan harhaan. Niin kuin me nähtiin korona-aikana, siis se pelko, mikä luotiin, että saataisiin vaikka yhteiskuntasulkuja voimaan, niin se yhteiskuntasulut tuotti paljon enemmän vahinkoa kuin hyötyä. Siis ehkä noin yhden tutkimuksen mukaan 142 kertaa enemmän vahinkoa kuin mitä hyötyä niistä oli. Mutta silti niitä provokoitiin, että jollet sä noudata niitä, niin sä vaarannat toisten terveyden. Mutta itse asiassa ne sulut vaaranti ihmisten terveyden. Niistä tuli valtavat terveyshaitat. Ja että Raamatun sanaan perustuvat vakaumukset eivät ole helposti muokattavissa. Siis jos me ollaan Jumalan sanassa, niin silloin se pitää meitä totuudessa. Ne on vaikutukselle alttiiden ja vaihtelevien mielipiteiden vastakohta. Tehokkaan propagandan edellytyksenä on siirtää suuri osa väestön ajattelusta Raamatun sanan vaikutuspiiristä mielipiteen alueelle. Ja tällaista mielipidemuokkausta on länsimaissa toteutettu erityisesti suhteessa sukupuoli- ja seksuaalimoraaliin, koska ydinperhemoraalin murentaminen luo propagandan vaikutukselle alttiita, irrallisia ja yksinäisiä ihmisiä. Eli siis se on aina ollut historiassa näin, että jos halutaan luoda totalitaarinen valtio, niin täytyy murtaa ydinperhe. Täytyy poistaa niin kuin isän ja äidin niin kuin kasvatusoikeus. Täytyy poistaa se perhe, jossa isä ja äiti kasvattaa lasta. Ja sitä nyt meillä murretaan lainsäädännön avulla. Siis ei voi olla suurempaa typeryyttä
ei ole tehokkaampaa tapaa tuhota, köyhdyttää yhteiskunta, luoda lapsille pahoinvointia kuin tämä, mitä nyt tehdään, siis kun perhettä murennetaan, tämä sukupuolineutraali avioliittolaki, laki sukupuolen vahvistamisesta tekee sitä. Nämä tuhoavat ohjelmat puetaan kauniiden aatteiden verhoon, niiden tuhoavuus peitetään ja ihmisiä hämätään vetoamalla ihmisoikeuksiin. Siis nyt tämä on sitä Kristuksen jäljittelyä. Siis ihmisoikeudet perustuu siis evankeliumiin, siihen, että ihminen on luotu Jumalan kuvaksi ja Kristus on kuollut kaikkien puolesta. Mutta nyt esitetään, että on, vaikka puhutaan tasa-arvoisesta avioliittolaista, siis tasa-arvoiseksi kutsutaan sellaista lakia, sellaista sukupuolineutraalia avioliittolakia, joka vie lapselta oikeuden isä ja äitiin. Eli se juuri, joka riistää niin kuin lapselta sen perustavan ihmisoikeuden, niin sitä kutsutaan tasa-arvoiseksi. Tämä on sitä, niin kuin, että sillä pedolla, se puhuu niin kuin lohikäärme, mutta sillä on niin kuin karitsan sarvet. Että se ikään kuin puhuu tasa-arvosta samalla, kun se ryöstää lapselta hänen niin kuin perustava ihmisoikeutensa, sen ainoan turvan, mikä lapsella on se isän ja äidin koti. Se riistetään tällä tavalla. Siis vedotaan niin kuin ihmisoikeuksiin, luonnonsuojeluun, yhdenvertaisuuteen, terveydensuojeluun, vähäosasta ja auttamiseen ja niin edelleen. Eli pahan voimat ovat oppineet, että ainoa tapa menestyä on jäljitellä Kristusta. Et Kristuksen persoonas on se ainoa voima. Ja nyt siis pahuudenkin täytyy jäljitellä Kristuksessa, voidakseen voittaa. Ja tämä vääryys ja laittomuus on kehittynyt vuosisatojen kuluessa evankeliumin vaikutuspiirissä. Siis vääryys ikään kuin oppii evankeliumista, se oppii niin kuin pettämään ihmisiä, kun se ottaa sen, ne karitsan sarvet sen lohikärmeen päähän ikään kuin. Ja ihmiset ei huomaa, että se puhehan on täysin tuhoavaa, vaikka siinä puhutaan ihmisoikeuksista ja vähäosasten auttamisesta. Niin kuin esimerkiksi kommunistinen vallankumous sanoo, että se toimii köyhällistön hyväksi ja sitten se orjuutti sen kansan ja miljoonia pantiin pakkotyöleireihin. Eli siis, koska evankeliumi Jeesuksesta ja hänen rakkaudestaan ilmentää kaikkein korkeimpia arvoja, niin silti pahuus joutuu sitä jäljittelemään. Vääryys ottaa evankeliumin totuudet, vääristää ne sisältä. Laittomuus naamioituu puheeseen rakkaudesta, vapaudesta, ihmisoikeuksista, ihmisarvosta, vääristelläkseen niiden avulla niiden merkityksiä ja tuhotakseen ne sisältä käsin siis. Ja Paavali sanoo sen näin Efeson seurakunnalle vähän ennen kuolemaansa. Minä tiedän, että lähtöni jälkeen teidän joukkoonne tulee julmia susia, jotka eivät laumaa säästä. Teidän omasta joukostanne nousee miehiä, jotka julistavat totuudenvastaisia oppeja vetääkseen opetuslapset mukaansa. Olkaa siis valveilla. Eli siis tulee julmia susia. Et kaikki ei ole niin kuin tällä tavalla hyväntahtoisia. Kaikki ei ole kaunista. Kaikki ei toimi järkevästi, vaan on olemassa siis pahuuden voimia, jotka pyrkii tuhoamaan. Ja ne saattaa nousta siis niin kuin kristikunnan keskeltä. Semmoiset ovat vääriä apostoleja, petollisia työntekijöitä. He vain tekeytyvät Kristuksen apostoleiksi. Eikä ihme, tekeytyyhän itse saatanakin valon enkeliksi. Eli tästä huomaatte sen ytimen. Itse paholainen tekeytyy valon enkeliksi. Eli hän tekee sen hyvin taitavasti. Siis ihmiset uskoo, että hän on valon enkeli. Vaikka hän on tuhoava enkeli. Ei siis ole mitenkään merkillistä, että hänen palvelijansa esiintyvät Jumalan asian palvelijoina. He saavat tekojensa mukaisen lopun. Eli René Girard sanoi näin, että yrittäessään anastaa Kristuksen paikan, pahuuden voimat jäljittelevät häntä. Niin kuin jäljittelevä kilpailija imitoi malliaan kukistaakseen hänet. Koska jäljittely on se ainoa tapa, jolla he voi voittaa hänet. Jeesus sanoi, varokaa, ettei kukaan johda teitä harhaan. Monet tulevat esiintymään minun nimelläni. He sanovat, minä olen Messias ja eksyttävät monia. Eli paholainen jäljittelee Kristusta ja teeskentelee puolustavansa kärsiviä, sorrettuja, ajavansa tasa-arvoa, yhdenvertaisuutta, ihmisoikeuksia.
tällainen jäljittely on voimistunut valtavasti meidän aikanamme. Ja Uusi testamentti kuvaa tätä prosessia puhumalla antikristuksesta, vääryyden ihmisestä tai laittomuuden ihmisestä. Eli siis samalla kun puhutaan ihmisoikeuksista, itse asiassa ajetaan laittomuutta. Vääryyden ihminen tulee saatanan vaikutuksesta suurella voimalla, tehden petollisia tunnustekoja ja ihmeitä. Hänen vääryytensä pettää ne, jotka joutuvat kadotukseen, koska he eivät ole rakastaneet totuutta, joka olisi pelastanut heidät. Tässä tulee se koetuksen aika. Siis koska he eivät ole rakastaneet totuutta, joka olisi pelastanut heitä, niin se saatanan vääryys pettää heidät. Siksi Jumala lähettää rajun eksytyksen, jotta he uskoisivat valheeseen. Ja niin saavat tuomionsa kaikki ne, jotka eivät ole uskoneet totuuteen, vaan ovat valinneet vääryyden. Eli meidän täytyy siis kaikin tavoin kiinnittyä Kristukseen, jotta me vältyttäisiin tältä valheelta. Se valhe tulee yhä petollisemmaksi, yhä niin kuin kuulostaa yhä kauniimmalta, yhä hienommalta. Se on, maailma pelastetaan sen avulla, ikään kuin. Eli Girard sanoi, että antikristus ylpeilee tuovansa ihmisille rauhan ja suvaitsevaisuuden. Valtavasti puhutaan tästä suvaitsevaisuudesta, samalla kun ajetaan näitä tuhoavia ohjelmia. Tosiasiassa se, mitä aikamme radikalisoitu uhriutumisen kulttuuri, siis uhriutumisen kulttuuri sillä tavalla, että puhutaan, että no me autetaan näitä kärsiviä ja vähäosaisia ja niin edelleen. Kun ajetaan näitä esimerkiksi vaikka semmoisia lakeja, jotka vie lapsilta heidän perusturvansa. Ja se kulttuuri tuottaa erilaisia pakanallisia käytänteitä, kuten abortti, siis syntymättömien lasten surmaaminen, eutanaasia, seksuaalisten rajojen rikkominen ja niin edelleen. Eli nämä on kaikki tämmöistä kuoleman kulttuuria, kuolemaa eri muodoissa siis, kuolemaa, tuhoa, kärsimystä. Ja nyt siis me läntiset demokratiat väittää toimivansa puolueettomasta maallistuneesta lähtökohdasta. Ja tämä on nyt yksi valheen niin kuin ydinväite, että me elettäisiin tämmöisessä puolueettomassa, uskonnottomassa kulttuurissa. Että ne itse asiassa, tämä länsimäinen kulttuuri on luonut uusia uskontoja. Ja ne peittää nämä uskonnolliset oletuksensa ja luo vaivihkaa uutta valtion uskontoa, jossa on omat Jumalan pilkkalakinsa. Että on kielletty kritisoida ja arvioida ydinperhemoraalista poikkeavia sukupuolisia ja seksuaalisia elämäntapoja samalla kun kristillinen ydinperhemoraali halutaan kriminalisoida, väittäen sitä syrjiväksi. Eli siis toisin sanoen tämä valtionuskonto näkyy nyt siinä esimerkiksi tässä Päivi Räsäsen oikeudenkäynnissä. Päivi Räsänen on puolustanut niin kuin lapsen oikeutta isää ja äitiä ja kristillistä avioliittokäsitystä, mutta hänet halutaan tuomita rikollisena sen tähden, koska se loukkaa, siis koska siis täällä on itse asiassa nämä Jumalan pilkkalait, siis vääristyneet Jumalan pilkkalait. Että jos sä pilkkaat tätä uutta seksuaali- ja sukupuoli-ideologiaa, joka rikkoo kaikki rajat, joka nimenomaan juhlii kaikkea niin kuin Jumalan käskyjen rikkomista, niin sit sä oot rikollinen. Siis on syntynyt tällainen vääristynyt, kaikki on käännetty päinvastoin, niin ihmiset ei pysty niin kuin ymmärtämään, että koko maailma on kääntynyt päälailleen tässä suhteessa. Että jos sä teet hyvää, niin sä oot paha. Ja jos sä teet pahaa, niin sä oot hyvä. Siis tämä on mennyt tällä tavalla se päinvastoin. Että nyt esimerkiksi tämmöinen Catherine Stock, joka nyt ei ole kristitty, mutta hän on itse joutunut niin kuin tässä, hän itse asiassa joutui eromaan yliopistoprofessuurin paikasta, koska hän on sitä mieltä, että sukupuolia on kaksi, nainen ja mies. Ja hän sanoi, että väite, jonka mukaan miehestä tulee nainen, jos hän kokee itsensä naiseksi, on maailmankatsomuksellinen vakaumus tai uskonnollinen uskomus. Se ei ole tietoon perustuva tosiasia. Catherine Stockin mukaan tällaisen uskomuksen omaksuneessa yhteisössä ilmenee psykologinen vaikutus, joka on kuvattu sadussa Keisarin uudet vaatteet. Et sadun loppuratkaisussa kerrotaan, kuinka kaikki kadulla ja ikkunoissa sanoivat, oi miten hienot ovatkaan keisarin uudet vaatteet, eivätkö ne sovi hänelle täydellisesti ja katsokaa hänen pitkää laahustaan. Kukaan ei tunnustanut, ettei hän nähnyt mitään, sillä se olisi osoittanut hänet joko sopimattomaksi asemaansa tai typerykseksi. Eli tänä päivänä siis, kun jos mies sanoo, mies tekee hakemuksen nyt valtiolle, minä koen olevani nainen, niin hän saa kuukauden päästä sitten uuden henkilötodistuksen, jossa hän, jos lukee, että hän on nainen. Eli siis kuitenkin me tiedetään kaikki, että hän ei muutu naiseksi. Hän ei koskaan tule muuttua naiseksi.
koska sukupuoli on muuttumaton tosiasia. Mutta tämä valtio pelaa tällaista peliä, että nyt meidän täytyy kohdella häntä ikään kuin hän olisi nainen. Et se on ikään kuin, ja tässä sadussa keisarin uudesta vaatteesta, jos et sä tunnusta, että hän on nainen, niin sä et ole kelpaava virkaas. Koska sit sä oot ikään kuin syrjivä. Siis on luotu tällainen, että jollet sä niin kuin noudata näitä valtion mielivaltaisia määritelmiä, jotka ei vastaa ollenkaan todellisuutta, eikä havaintoja, eikä tosiasioita, niin sitten sä oot rikollinen. Sä oot syrjivä, sä et kelpaa hoitamaan virkaas. Että tämä satu on tullut niin kuin todellisuudeksi. Ja sitten tämmöinen toinen, tämäkin on ateisti itse asiassa, tämä oli The Economist-lehden toimittaja. Mutta hänkin myös siis uskoo tähän tervejärjen mukaiseen tosiasiaan, että ei, nainen, ei mies voi muuttua naiseksi eikä nainen voi muuttua mieheksi. Ei se, että valtio antaa mulle paperi, missä mie antaa vaikka mulle miehenään paperi, jossa lukee, että mä oon nainen, niin ei se muuta mua naiseksi. Ja hän sanoi näin, että tervejärjen ja sananvapauden kanssa on ristiriidassa, että yhdelle ihmisryhmälle annetaan etuoikeus määritellä kaikkien puolesta, mikä on oikea kuvaus aineellisesta todellisuudesta. Helen Joycen mukaan tällainen vaatimus merkitsee itse asiassa uuden valtionuskonnon perustamista. Hän kirjoittaa, että vaatimalla, että kaikkien muiden on hyväksyttävä transihmisten subjektiiviset uskomukset objektiivisena todellisuutena, päädytään uuteen valtionuskontoon, johon liittyy jumalanpilkkalakeja. Eli me eletään niin kuin keskellä siis yhteiskuntaa, jossa on uusi pakanallinen valtionuskonto. Siis se on niin kuin kirjoitettu nyt lakiin tuossa laissa sukupuolen vahvistamisesta. Et uskonnotonta yhteiskuntaa tai uskonnotonta valtiota ei ole koskaan ollut eikä tule koskaan olemaankaan. Tämä meidän niin sanottu maallistunut, sekulaari, näistä uskonnoton lähtökohta tai yhteiskunta, niin se salaa ne uskonnolliset oletuksensa. Ja käytännössä siis tällä niin kuin pelillä se luo valtavaa moraalista turmelusta. Tähän syntyneeseen tyhjöön siis tunkeutuu väkivaltaisen utopistinen ajattelutapa. Siis marxilaisuudesta peräisin nouseva uskonto, joka on hengeltään totalitaarinen ja käytännössä tuhoisa, koska se pakottaa meidät kaikki sanomaan asioita, joiden me tiedetään olevan epätosia. Se pakottaa meidät kohtelemaan miestä naisena, vaikka me tiedetään, että se ei ole koskaan voi muuttua naiseksi. Ja tämä uskonto on kaikin tavoin perheen vihollinen, siis koska perheessä täytyy tuhota, jos se haluaa saada totalitaarisen vallan. Ja koska tämä maallistunut valtio on hylännyt sekä Jumalan että luonnollisen perheen, se turvautuu yhä enemmän petokseen ja murentaa uskonnonvapautta ja kaikkia vapauksia. Kun Jumala kielletään ja Jumalan luoma instituutio, naisen ja miehen avioliitto murennetaan, ajaudutaan niiden demonien palvelemiseen, jotka ovat johtaneet aikamme turmeluksen. Siis käytännössä siis. Kun siis Kristuksen evankeliumin ja Kristuksen opetuksen sijaan asetetaan tämmöinen riivaajien oppi. Tämä on pohjimmiltaan siis epäjumalan palveluksen oppia. Siis se oppihan oli jo vanhassa Babylonian uskonnossa, se on nyt vaan tullut takaisin. Niin ajaudutaan myös siihen turmelukseen. Näennäisesti vapaa demokratiat turvautuu viharikostutkimuksiin. Viharikosta on kaikki se, jossa puolustat Kristuksen oppia. Ja vastustat tätä riivaajien oppia, niin silloin sä syyllistyt viharikokseen. Ja viralliseen sensuuriin laajentaa digitaalista jäljittämistä ja pyrkii saattamaan toisia ajattelijat kuriin. Tämä maallistunut oletettavasti uskonnoton valtio puolustaa yhä avoimemmin riivaajien oppeja ja rajoittaa yhä tehokkaammin vapaata ajattelua. Ja mä annan jotakin esimerkkejä tässä kohta tästä riivaajien opista. Siis se on Marquis de Sade, siis Ranskan vallankumouksen aikana. Oli Ranskan kansalliskokouksen jäsen. Hän oli sadistisen filosofian perustaja. Ja hän oikeastaan niin kuin loi tämän ideologian, tai ainakin ilmaisi sen kirkkaasti, että me voidaan niin kuin hallita tehokkaasti ihmisiä, kun me ne addiktoidaan ne esimerkiksi pornografiaan. Hän sanoi näin, että vapauttamalla kansalaiset irstailemaan, heidät voidaan huumata niin, että he suostuvat hallittaviksi. Eli kun ihmiset saadaan irstailemaan, että ne menee tähän seksuaaliseen rajattomuuteen, niin ne menettää siis moraalisen niin kuin semmoisen taistelukykynsä tai vastarintakykynsä. Siis menettää, että se moraalinen vastarinta nousee, vaan niin kuin Marquis de Sade sanoi, että meidän täytyy saada ihmiset niin kuin siis levottomuuden valtaan, ja me saadaan ihmiset levottomuuden valtaan, kun ne elää synnissä. Koska hän tajusi siis, hän oli jollakin tavalla, hän oli siis ihan äärimmäinen niin kuin
Jumalan pilkkaaja ja pornografisen kirjallisuuden tuottaja, äärimmäinen sadisti. Hän oli suurimman osan elämistä vankilassa. Hänen omat omaisensa pani hänet vankilaan, koska hän oli niin äärimmäinen sadisti. Mutta hän tajusi kirkkaasti sen, että jos sä haluat orjuuttaa ihmisen, niin sun täytyy saada hänet kokemaan syyllisyyttä, koska se syyllisyys tekee hänet niin kuin epävarmaksi. Että jos ihmisellä on hyvä omatunto, niin kuin Kristuksen veressä anteeksi annettu omatunto, niin sitten sitä ei pysty syyllistämään. Ja jos ei sitä pysty syyllistämään, sitten sillä on lepo ja rauha. Ja Markisille Sade ymmärsi sen. Hän sanoi, että jos ihmisellä on hyvä omatunto, niin me ei pystytä sitä kontrolloimaan. Me täytyy saada sille huono omatunto, ja siksi meidän täytyy syöttää sille pornografiaa ja saada se irstailemaan. Ja elämän koko ajan niin kuin ristiriidassa siis oikean moraalin kanssa, niin sitten siitä tulee tämmöinen pelinappula, jolla me voidaan pelata. Hän tajusi se hyvin. Ja se sama Shulamit Firestone on tämmöinen marksilainen ajattelija. Hän sanoi, että biologisen perheenvastainen kapina voi tuottaa ensimmäisen menestyksekkään vallankumouksen, sen mitä muinaiset ihmiset pitivät messiaanisena aikakautena. Meillä on nyt tieto, jonka avulla voimme uudestaan luoda paratiisin maan päälle. Siis paratiisi siis tietysti vaan sille eliitille, sille marksilaiselle eliitille, joka orjuuttaa ne massat. Niin kuin me nähtiin Neuvostoliitossa, että se massat eli hirttäiskurjuudessa, siellä oli se 200 000 eliitti, joka eli ylellisyydessä. Ja sitten Wilhelm Reich jo 1930-luvulla, niin hän sanoi, että se miten me tehdään, miten me viedään usko Jumalaan, on siis se, että me turmellaan nuoriso seksuaalisesti, lapset ja nuoret. Hän sanoi, että me emme keskustele Jumalan olemassaolosta tai olemattomuudesta, me vain poistamme seksuaaliset patoumat ja poistamme infantiilin suhteen vanhempiin. Eli me vaan, niin kuin nyt mitä tehdään Suomen kouluissa, siis Suomen kouluissa terveysopin nimissä koululaisille opetetaan seksuaalista holtittomuutta. Niille ei opeteta avioliittomoraalia, niille ei opeteta niin kuin ydinperheen merkitystä, ei opeteta seksuaalisen uskollisuuden merkitystä, vaan opetetaan vaan, että sun pitää vaan, opetetaan käytännössä seksuaalista holtittomuutta, jos luette nyt terveysopin oppikirjaa. Eli siis se, mitä Reich opetti, se opetetaan meille, sitä tehdään nyt jo päiväkodista alkaen. Eli poistetaan seksuaaliset, niin kuin seksuaalimoraali, seksuaalitaju, seksuaalinen puhtaus rikotaan, lapsen seksuaalinen koskemattomuus tuhotaan. Niin sen jälkeen se menettää uskon Jumalaa, koska hän sanoi, että sitten se ei voi enää rukoilla Jumalaa, koska sillä on huono omatunto. Tietenkin, jollei se sitten saa sitä anteeksiantamuksen sanomaan. Mutta tätä tuhotyötä tehdään tällä hetkellä koko ajan Suomen päiväkodeissa ja kouluissa, ikävä kyllä. Ja se on maailmanjärjestöt ajaa tätä, siis maailman terveysjärjestön seksuaalikasvatuksen standardeissa opetetaan, että 0-4-vuotiaille pitää opettaa, että seksuaalisuuteen liittyvät asiat ovat myönteisiä ja nautinnollisia. Hänelle on kerrottava omaa kehoa kosketettaessa syntyvästä nautinnosta ja mielihyvästä, varhaislapsuuden masturbaatiosta, oikeudesta tutustua alastomuuteen ja omaan kehoon ja oikeudesta tutkiskella sukupuoli-identiteettiä. Eli siis 0-4-vuotiaat lapset pitää seksuaalisoida jo. Eli mistä tämä tulee siis? Siis tämä on mielenkiintoinen asia. Mä melkein menetin siis mun yliopistovirkani, kun mä puutuin tähän asiaan siis yhdessä kirjoituksessa. Että mistä tulee näin absurdi, että pikkulapset melkein syntymästään saakka pitää seksuaalisoida. Ja niin se tulee siis tämmöiseltä tyypiltä kuin Alfred Kinseyltä. Alfred Kinsey on itse asiassa, siis hän on hyvin juhlittu empiirisen seksologian uranuurtaja. Käytännössä hän oli itse asiassa rikollinen, siis siinä mielessä rikollinen, että hän loi käsityksen lapsen seksuaalisuudesta käyttämällä informantteina lasten raiskaajia. Eli hän oli kirjeenvaihdossa lasten raiskaajien kanssa, jotka antoi hänelle tämmöisiä, niin kuin, tässä on yksi taulukko hänen kirjastaan, jos te näette, että minkälaisia, miten monta orgasmia saa joku 5 kuukauden ikäinen lapsi tai 11 kuukauden tai 2 vuoden ikäinen, esimerkiksi 4-vuotias lapsi saa 24 tunnin aikana 26 orgasmia. Eli tämä on näiden lasten raiskaajien niin kuin havaintoraporteista, ja niiden varaan hän rakensi sitten tällaisen käsityksen, että lapset on muka seksuaalisia olentoja syntymästään saakka. Ja nyt sit se, ja sitä nyt, tätä oppia nyt sit opettaa Maailman terveysjärjestö. Ja sitä opetetaan meidän koulussa. Ja siis nyt seksuaalikasvatuksen standardeissa sanotaan, että 9-12-vuotiaat lapsi on opetettava tekemään tietoinen päätös hankkia tai olla hankkimatta seksuaalisia kokemuksia. Eli puuttuu siis kokonaan niin kuin se opetus, Jeesuksen opetus niin kuin avioliitosta ja perheestä, mikä on siis koko eheän ihmiselämän ja yhteiskunnan perusta.
Ja se, mihin tämä on johtanut sitten, Britanniasta on kaikkein äärimmäisessä muodossa, niin se on johtanut siihen, että lapset, jotka on tällä tavalla kasvatettu, niin ne on alttiita seksuaaliselle hyväksikäytölle. Ja se on paljastunut nyt siis, että viimeisen 40 vuoden aikana, niin Britanniassa on seksuaalisesti hyväksikäytetty siis satoja tuhansia nuoria lapsia. Siis niitä on värvätty siis tämmöisiin, siis tämmöinen 12-vuotias tyttö aluksi vietellään, ja sitten se vähän kerrassaan se ohjataan niin kuin prostituutioon, ja sitten lopulta se pakotetaan pysymään tämmöisen jengin prostituoituna. Ja sitten jengi alkaa tehdä itselleen rahaa näiden lasten avulla. Ja tämä rikollisuus on jatkunut 40-50 vuotta. Ja siihen ei ole puututtu tehokkaasti. Juuri osittain siis siksi, että tämä väärä seksuaaliajattelu on niinku syövyttänyt nämä sosiaalityöntekijät. Ne on tietoisia tästä, mutta ne ajattelee, että tämä on normaalia niinku nuorten seksuaalielämää. Ja ne saa tehdä abortteja ja vanhemmat ei tiedä niistä abortteista, koska nyt on luotu sellainen, niin kuin Suomessakin sellainen terveysjärjestelmä, että vanhemmille ei ole oikeutta mennä lapsen terveystietoihin. Et tämän avulla sitten se prostituutio ja tämä lasten orjuuttaminen on pidetty salassa, mutta kyllä siellä jossakin täytyy olla valtava korruptio, että sitä ei ole vieläkään saatu kuriin. Siis kyllä jossakin korkealla tasolla on ihmisiä, jotka ei ole halunnut saattaa sitä kuriin. Ja siellä on siis itse asiassa yksi tämmöinen tyttö, mä luin hänen elämänkertansa, joka sitten toi tämän julkisuuteen. Minkä tähden piti? Tämä oli kuitenkin sosiaaliviranomaisten, tämä oli poliisien tiedossa, mutta siihen ei uskallettu puuttua, siis koska aika lailla niin kuin, islamitaustaiset jengit niin kuin, teki tätä. Ja osittain ne käytti aika väkivaltaisia keinoja, jolloin poliisikin ehkä pelkäsi oman turvallisuutensa puolesta. Ja nämä nuoret ei välttämättä itse tiedostanut sen hyväksikäytön aikana, koska he olivat omaksunut tästä seksuaalikasvatuksesta asenteen, että kaikki erilaiset seksuaalisuhteet ovat samanarvoisia. Eli tässä me nähdään, että me otin esimerkiksi tästä riivaajien opista. Että meillä on tällainen riivaajien oppi, jota opetetaan siis päiväkodissa ja koulussa, siis opettaa tämmöistä seksuaalista holtittomuutta, sitten se altistaa lapset seksuaaliselle hyväksikäytölle, sitten siihen ei puututa ja sen takia sitten voidaan niin kuin käytännössä niin kuin tehdä seksiorjia 12-13-vuotiaista tytöistä, niin kuin erityisesti Britanniassa on tullut julkisuuteen, siitä on tehty virallisia tutkimuksia. Ja nyt sitten, kun mä kirjoitin tästä jutun siis tuohon nettiin, niin mut meidän tiedottaa yliopistosta sen tähden, että mä osoitin, että tämä oppi, mitä maailman terveysjärjestö opettaa, se tulee täältä Kinsiltä, Kinsin rikollisista tutkimuksista. Hän informanteinaan oli osittain natseja, siis se oli natsiaikana siis. Hän käytti osittain esimerkiksi yhtä natsikomendanttia puolalaisessa kaupungissa, joka käytti niitä juutalaislapsia niin kuin seksuaalisesti hyväksi ja lähetti Kinsille raportteja. Tämän tyypin tutkimuksen varaan rakentuu tämä meidän nykyinen seksuaalikasvatus. Siis ymmärrätte, niin kuin miten siis on niin kuin se pahuus saanut niin kuin virallisen aseman. Tämä Nottinghamin yliopiston professori David Patton kritisoi tätä. Sitä, että kulttuurissa on alettu pitää alaikäisten seksuaalista aktiivisuutta normaalina osana nuorten kasvuprosessia ja suhteellisen harmittomana niin kauan kuin se perustuu yhteiseen suostumukseen. Että viralliset seksuaalikasvatusohjelmat ja pyrkimykset teini-ikäisten seksuaalisen terveyden edistämiseksi ovat usein perustuneet virheellisiin lähestymistapoihin. Ne ovat muokanneet nuoriin asenteita, jotka ovat altistaneet haavoittuvat nuoret seksuaaliselle hyväksikäytölle. Hän on hyvin tiukka, siis analyyttinen professori, hän on tutkinut niin kuin näitä ilmiöitä. Et Patonin mukaan näiden väärien asenteiden seurauksena tapahtunut laajamittainen hauraiden nuorten seksuaalinen hyväksikäyttö pakottaa arvioimaan uudelleen seksuaalisen terveyden edistämiseksi tuotettuja kasvatusohjelmia. Siis pitäisi pakottaa, mutta ei sitä ole tehty, ei Suomessakaan. Suomessa siis tämä sama niin kuin turmeleva kasvatusohjelma on meidän päiväkodeissa ja kouluissa. Ja kun tänne tulee yhä enemmän nyt sellaisia jengejä, jotka niin kuin sallistaa näitä nuoria tyttöjä, niin me saadaan nähdä tämä sama ilmiö, että nuorten elämä tuhotaan tällä tavalla. Ja siihen ei puututa tehokkaasti, koska on tämä sokeus siis. Ja me tarvitaan niin kuin sitä Kristuksen aikuisuutta, että me nähtäisiin. Miten kavalat, petolliset ihmiset käyttää ihmisiä pelinappuloinaan tässä. Et laajamittaisten hyväksikäyttötapausten tultua julki
siis Patton sanoi, asiantuntijoilla ei enää ole mitään veruketta jatkaa entiseen tapaan. No kuitenkin asiantuntijat jatkaa entiseen tapaan. Kun mä nostin tämän esille, niin nämä asiantuntijat esimerkiksi Väestöliitosta, niin nämä hyökkäsivät mua vastaan. No ne yritti erottaa mut yliopistosta, siis, mutta ei se niin kuin onnistunut, koska itse asiassa nämä on vaan faktoja. Kukaan ei pysty esittämään edes mitään kunnon argumenttia näitä mun faktoja vastaan. Et Jeesus sanoi, että ne, jotka ovat tulleet ennen minua, ovat kaikki olleet varkaita ja rosvoja. Et nyt me nähdään se, siis tämä on voimakas sana, mutta nämä on varkaita ja rosvoja siinä mielessä juuri, että ne on niin sokeita, että ne asiat, mitä ne ajaa, niin ne ryöstää näiltä nuorilta niiden niin kuin elämän, puhtauden, tulevaisuuden. Ja ne varastaa, ja ne tuhoaa heitä. Varas tulee vain varastamaan, tappamaan ja tuhoamaan. Ja se yllättävää on se, että siis niin kuin johtoportaihin asti on mennyt tämä pahuus. Heti kun me luovutaan Kristuksesta, me joudutaan tälle alueelle. Jeesus sanoi, minä olen tullut antamaan elämän, yltäkylläisen elämän. Ja nyt siis tämä totalitarismi nykyaikana, se on yhä enemmän tämmöistä teknokraattista eliittiä. Ne haluaa itselleen sen johtoaseman, koska he sanoo, että he hallitsevat, niin kuin heillä on se tieto. Tavalliset ihmiset ei ymmärrä. Ja tämä mallistuneen yhteiskunnan teknokraattinen eliitti muistuttaa toiminnassa yhä enemmän Jeesuksen kuvausta kansanjohtajista, jotka ovat kaikki olleet varkaita ja rosvoja. Varas tulee vain varastamaan, tappamaan ja tuhoamaan. Minä olen tullut antamaan elämän, yltäkylläisen elämän, sanoi Jeesus. Siis tämä teknokraattinen eliitti, siis, joka hallitsee niin kuin medioita, hallitsee ikään kuin tiedemaailmaa, hallitsee politiikkaa. Tällä hetkellä meillä on nyt käytännössä niin kuin jättiyritysten ja valtioiden liitto yhä enemmän, joka niin kuin hallitsee. Ja nämä poliitikotkin on aika semmoisia pikkupelureita tässä pelissä, koska niin kuin me nähdään, ne poliitikot pelaa niin kuin näiden rahamaailman ehdoilla saadakseen sitten rahamaailmalta myös palkan, niin kuin ne saa. Ja Zbigniew Brzezinski sanoi näin, että teknotroniseen aikakauteen liittyy entistä hallitumman ja ohjatumman yhteiskunnan asteittainen syntyminen. Tällaista yhteiskuntaa hallitsisi eliitti, jonka poliittinen valta nojaisi ylivoimaiseen tieteelliseen osaamiseen. Perinteisten liberaalien arvojen asettamat rajoitukset eivät estäisi tätä eliittiä saavuttamasta poliittisia päämääriään käyttämällä uusimpia nykyaikaisia tekniikoita, joilla voidaan vaikuttaa kansalaisten käyttäytymiseen ja pitää yhteiskunta tarkan valvonnan ja tarkkailun alaisena. Eli niin kuin huomaatte tässä, luodaan niin kuin pohjaa totalitarismille. Ei enää liberaali arvo, siis vapausarvot, ei ne enää estä meitä, koska niin kuin nämä, jotka hallitsevat tätä teknologiaa, ne käyttää sitten näitä terveysuhkia, pandemioita, luomaan sen pelon ilmapiirin ja sitten samalla luodaan sen valvontasysteemit, koronapassit, terveyspassit, digipassit, tätä digihenkilötunnus, jonka avulla seurataan, mihin sä menet, mitä sä teet, mitä sä syöt, kuinka paljon, niin kuin, mihin sä ajat autolla, kuinka paljon sä käytät bensaa ja niin edelleen. Ja sitten sun elämä aletaan hallita tehokkaasti. Ja nämä tyypit ajattelevat, että he tietää, mikä on hyvä maailmalle, mutta niin kuin Jeesus sanoo, ja niin kuin me nähdään maailmasta, niin ne on niin kuin varkaita ja rosvoja, koska nekin on vaan ihmisiä. Nekin on vaan syntisiä ihmisiä, jotka on vaan tässä suuruudenhullussa kuvitelmassaan. Että se, että heillä on rahaa, heillä on tietysti tietoakin ja osaamista ja taitoa, ja he pystyvät tekemään tätä valvontaa ja jäljittämistä, niin he kuvittelevat, että he siksi pystyvät tekemään niin kuin maailman hyväksi, luomaan uuden ihmisen itse asiassa, niin kuin omalla tällä geeniterapiallaan. Ja tämmöinen teologi Die Carson kommentoi, maailma etsii edelleen humanistisia poliittisia vapahtajiaan, vain huomatakseen liian myöhään, että he röyhkeästi takavarikoivat henkilökohtaista omaisuutta. Eli niin kuin Jeesus sanoi, he tulevat vain varastamaan, julmasti polkevat ihmiselämää, he tulevat vain tappamaan. Ja ylimielisen halveksivasti tuhoavat kaikkea arvokasta, he tulevat vain tuhoamaan. Siis he tuhoaa, siis mikä on arvokkaampaa kuin perhe, ydinperhe, äidin ja isän, lapsella on äiti ja isä. Ja se on niin kuin koko vapaan yhteiskunnan perusta itse asiassa. Mutta se tuhotaan nyt kaksinkertaisesti, revitään hajalle. Jesajan kirjassa sanotaan, että sinun johtomiehesi ovat petollisia ja varkaiden kumppaneita. He kaikki rakastavat lahjuksia ja ahnehtivat lahjapalkkioita. Orvolle he eivät oikeutta hanki, eivätkä aja lesken asiaa. Eli meidän ongelma on tällä hetkellä se, että kun raha
on keskittynyt. Siis pandemian aikanakin raha keskittyi siis maailman 10 rikkainta ihmistä kaksinkertaisesti omaisuutensa. Niin kun heillä on se kaikki raha, tai siis heillä on nyt se valtavat omaisuudet. Ja poliitikot tietää, että heidät palkitaan, jos he toimii niin kuin tämä eliitti, teknotronin tai teknologinen eliitti sanoo. Niin me nähdään, että poliitikot yhä enemmän tanssii näiden, siis sen mukaan, mistä he olettaa, että he saa palkinnon. Että he rakastaa lahjuksia, ahnehtii lahjapalkkioita, ja sen tähden ne on petollisia ja varkaiden kumppaneita, niin kuin me nähtiin korona-aikana siis. Koska kyllähän ihmisiltä varastettiin. Siis ihmisiltä varastettiin, estettiin tekemästä työtä, lapsi estettiin menemästä kouluun. Siis tämä oli ihan puhdasta varkautta siis ja petosta sen tähden, että siis se ei hyödyttänyt sen viruksen torjumisessa. Se me tiedetään. Tiedettiin jo silloin. Ja Augustinuksen mukaan siis ilman oikeudenmukaisuutta valtioista tulee rosvovaltio, jota ryhmät tai puolueet ohjaavat pelkästään käytännöllisiin näkökohtiin perustuvien kriteerien pohjalta. Oikeusvaltion perustaksi tarvitaan jotakin enemmän kuin vain suuri ryhmä ihmisiä, jotka säätelee itseään tavoitteidensa mukaisesti. Niin kuin mä sanoin, siis oikeusvaltio voi perustua vaan siis käytännössä siihen, että meillä on tämä juutalaiskristillinen opetus siitä, että ihminen on luotu Jumalan kuvaksi ja se kristillinen sanoma, että Jeesus on kuollut jokaisen ihmisen puolesta. Tästä tulee ehdoton ihmisarvo, ehdottomat ihmisoikeudet, mutta muuten meillä ei ole siis tämmöistä oikeudenmukaisuutta ja silloin valtiosta tulee, niin kuin me nähdään, yhä enemmän rosvovaltio, joka tulee ryöstämään, tappamaan ja tuhoamaan. Jos valtion, Ratzinger sanoo näin, että jos valtion perustana on oletus, ettei meillä ole tietoa Jumalasta ja että oikeudenmukaisuus rakentuu vain enemmistön mielipiteiden perusteella, niin valtio vajuaa luonnostaan rosvojoukon tasolle. Siis tämä johtuu vain ihmisen pahuudesta, että se pahuus tiivistyy siinä joukossa. Ja kun laittomuus on itsessään kaaosta, epäjärjestystä ja mielivaltaa, niin se imee voimansa evankeliumista. Siis siinä mielessä jäljittelee. Siis se esiintyy ikään kuin täysin ihmisoikeuksien puolustamista. Ja Chesterton sanoi, että moderni maailma on täynnä sekopäisiksi muuttuneita vanhoja kristillisiä hyveitä. Siis ne on siis tavallaan niin kuin naamioitunut, että ne olisi mukaan kristillisiä hyveitä, mutta ne on muuttunut sekopäisiksi. Että ne tuhoaa nuoria tällä tavalla, niin kuin me tässä nähtiin. Esimerkiksi kristillisen armeliaisuuden hyve vääristetään pitämällä armeliaisuutena sitä, että mitään ei sanota synniksi. Ja tältä pohjalta esitetään kummallinen ajatus, että syntejä on helpompi antaa anteeksi, kun sanotaan, että ei ole mitään syntejä, joita pitäisi antaa anteeksi. Esimerkiksi tähän taattaa esimerkiksi tuommoisen. Ja Girardin mukaan siis nythän Nietzsche ja Hitler siis epäonnistui sen tähden, että hän hyökkäsi suoraan niin kuin Jeesusta vastaan. Siis hän alkoi avoimesti tappaa vammaisia, alkoi avoimesti kaasuttaa juutalaisia. Ihmiset näki, että se on, että tämä on kauheata. Mutta kommunistit teki sen niin kuin paljon peitetymmin. He sanoivat, että me puolustetaan, niin kuin, me puolustetaan köyhällistöjä. Ja nämä ihmiset, joita me nyt tässä, nämä 100 miljoonaa ihmistä, joita kommunistit sitten joku näännytti nälkään tai tappoi pakkotyöleireistä ja muissa, ne on näitä sortajia. Siksi me vaan niitä. Me joudutaan poistamaan ne niin kuin, näitä pahat ihmiset siis. No silloin ihmiset uskoivat, no joo, no kyllähän se voi olla välttämätöntä. Että aluksihan ne oli vain niin ne muutama kapitalisti, mutta sitten kun niillä kapitalistilla on liittolaisia ja niin edelleen ja niin edelleen. Lopulta siis se uhrien määrä kasvoi ja siis lopulta siis kuka tahansa saatettiin vangita. Ja sillä tavalla luotiin se totalitaarinen valtio, jossa jokainen pelkäsi joka hetki. Hänet voitiin pidättää mistä syystä tahansa. Ja tällä tavalla sitten se kommunistinen ikään kuin näennäisesti puolusti köyhiä, niin se menestyi jäljittämällä Kristusta ja sitten hyökkäämällä kristiuskoa vastaan. Mä, niin otan esimerkiksi vielä, niin kuin Suomessa on tämmöinen rikkomaton kansalaisaloite jätetty eduskunnalle. Se on niin kuin esimerkki tästä vääryydestä. Siis, siinähän halutaan kieltää siis sellaiset hoidot, jotka auttaa sukupuolihämmentynyttä nuorta eheytymään omaan biologiseen sukupuoleensa. Siis tällöin sukupuoli, jos tämä menisi läpi, niin sukupuolihämmentynyttä nuorta voitaisiin terapiassa ohjata vain sukupuolenvaihdoksen suuntaan, mikä altistaa hänet terveydelle vaarallisille hormonihoidoille ja leikkauksille ja tekee hänestä elinikäisen potilaan. Ja transsukupuolinen sukupuolikirurgi Marcin Bowers paljasti äskettäin, että jos varhaismurrosikäinen nuori ohjataan käyttämään murrosiän estäviä lääkkeitä ja sen jälkeen vastakkaisen sukupuolen hormoneja, ja hänet ohjataan sukupuolikirurgiaan, hänestä voi tulla sekä seksuaalisesti toimintakyvytön että lisääntymiskyvytön.
Eli nyt tämä rikkumaton kansalaisaloite itse asiassa haluaa rikkoa nuoret siis käytännössä, koska se sanoo, että ainoa tapa, ainoa suunta, mihin niitä voidaan ohjata, on se, että jos sä oot hämmentynyt, niin sä oot sitten varmaankin transsukupuolinen. Ja sitten sillä tiellähän sitten osa heistä sitten päätyy näihin hormonihoitoihin ja leikkauksiin, ja he menettää sitten seksuaalisen toimintakykynsä ja lisääntymiskykynsä. Eli heidät niin kuin rikotaan täysin siis heidän terveytensä ja heidän mahdollisuutensa perustaa perhe. Ja tämä on nyt sitten niin kuin rikkomaton kansalaisaloite, ymmärrättekö? Eli siis niin kuin, voisiko ajatella tuhoavampaa ohjelmaa? Ja esimerkiksi psykiatrian professori Paul McHugh sanoi, että perheille, nuorille ja lapsille tuotetaan paljon vahinkoa levittämällä näkemystä, jonka mukaan sukupuoli on epävakaa ja valinnanvarainen. Kyseessä on vailla biologista perustaa oleva mielipide, jota ajava liike on valitettavan usein saanut kulttimaisia piirteitä. Siis tästä on tullut sellainen kultti, joka vetää tämmöisiä hauraita nuoria niin kuin piiriinsä. Mutta varustaudu hyvin, jos haluat ottaa kantaa tähän asiaan. Ne, jotka ajavat omia etujaan moraalisen periaatteen alle naamioituina, pystyvät raivoon, jolle ei löydy vertaa helvetistä. Eli siis nämä naamioituu moraalisen periaatteen alle käytännössä sitten, jos sä vastustat heitä ja kyseenalaistit, niin ne hyökkää sua vastaan raivoisesti. Et esimerkiksi mä otan nyt Kanadasta, mihin se on johtanut tämän tyyppinen sukupuoli. Laki, mikä meilläkin on nyt ollut siis jo kohta vuoden voimassa, tai vissiin vuoden voimassa. Ja siellä oli vastaavan tyyppinen laki. Ja silloin Jordan Peterson ennusti, että se johtaa sananvapauden rajoituksiin. Ja nyt sitten häntä ei uskottu, mutta käytännössä tässä on nyt yksi esimerkki, tämmöinen Robert Hochland-niminen mies, jolla oli 13-vuotiainen tyttö, joka oli saatu uskomaan, että hän on poika, ja sitä ohjattiin niin kuin näihin käyttämään mieshormoneja. Ja isä vastusti, hän vastusti sitä julkisesti ja oikeus sanoi, että oikeus määritteli, että jos isä kutsuu sitä tyttöä tytöksi, kutsuu sitä tytön nimellä, niin se on perheväkivaltaa. Ja jos isä yrittää puhua sille tytölle, että sen kannattaisi luopua näistä siis itse asiassa tuhoavista hormonihoidoista, niin se on perheväkivaltaa. Ja nyt käytännössä hän sitten joutui puoliksi vuodeksi vankilaan tämä isä. Ja tyttö vietiin näihin hoitoihin. Ja Jordan Peterson twiittasi, että ne, jotka pitivät näkemystäni tästä laista pelotteluna, sanoivat, että ei näin voisi koskaan tapahtua. Luin lain ja ymmärsin, että päinvastoin näin väistämättä tapahtuisi. Eli isältä vietiin oikeus kasvattaa tytärtään. Hänellä ei ollut enää oikeutta kasvattaa tytärtään. Tällainen McGillin yliopiston professori Douglas Farrow sanoi näin, että vastauksena tuomioistuimelle sanoisin, että hänen tyttärensä on tytär, ei poika, eikä tuomioistuimella ole valtuuksia muuttaa kirjallisella tuomiollaan sitä, mitä hänen kromosominsa kertovat, tai julistaa hänen kromosomejaan merkityksettömiksi. Ja lisäisin vielä tämän, tuomioistuimen yritys julistaa tytön kromosomit merkityksettömiksi on jo itsessään väkivaltaa perhettä vastaan, sekä tätä perhettä että kaikkia muita perheitä vastaan, koska sen enempää tyttö itse kuin tuomarit Bowden ja Marzari eivät voi tehdä tytöstä poikaa. Tytön terapeutit ja lääkärit eivät myöskään pysty siihen, vaikka kuinka yrittäisivät. Eli hänen mielestään siis tuomarit tekevät väkivaltaa tytölle, kun he tukevat häntä ja häntä hoitavia lääkäreitä virheellisessä uskossaan, että tytön on mahdollista muuttaa sukupuoltaan. Tuomioistuimen isä ja hänen tytärtään koskevasta päätöksestä voi seurata, että pian on perheväkivaltaa, joka on laitonta ja rangaistavaa, jos joku kieltäytyy hyväksymästä sukupuoli-identiteettiä koskevaa väittämää. Ja juuri tätä sukupuolinäkökulman valtavirtaistamista ajavat aktivistit ovat yrittäneet tehdä erityisesti vihapuheita ja syrjintää koskevien lakien avulla. Ja tästä mä seuraisin käytännössä myös tästä rikkomaton kansalaisaloitteesta, jos se menisi läpi. Että jos vanhemmat tällä tavalla ohjaisi lastaan niin kuin eheytymään biologiseen sukupuoleensa, niin he syyllistyisivät tähän kiellettyyn eheyttämishoitoon. Ja kun tällainen laki on säädetty, niin laista tulee sorron, ei oikeuden väline. Toivon, että puhun sitä vastaan ilman pienintäkään epäröintiä ja toivon, että en ole ainoa, joka tekee niin. Ja nyt toinen esimerkki tässä on nyt se, kun tällä perusteella nyt erotetaan lapsia vanhemmista. Amerikassa on tämmöinen tapaus, tämmöinen Jaeli Martinez, joka siis oli tämmöinen tyttö, joka koki olevansa, oli saatu uskomaan, että hän on poika. Ja hänet otettiin
siis huostaan äitinsä luolta. Ja kun hän oli asunut 3 vuotta pois äitinsä luota, niin hän teki itsemurhan. Ja hänet otettiin äidin luota pois sen tähden, että sanottiin, että jos hän jää tänne, niin hän tekee itsemurhan. Mutta käytännössä siis äiti kritisoi nyt sitä, että juuri se, että kun se lapsi erotetaan isästä ja äidistä, niin se altistaa, se on se vaarallinen kuvio. Sen sijaan, että tuettaisiin perhettä siinä, että se auttaisi tällaista haurasta nuorta niin kuin eheytymään omaan biologiseen sukupuoleensa, niin hänet viedään näihin hormonihoitoihin, jotka siis tuhoavat hänen terveytensä ja myös käytännössä aiheuttaa hän lisää ja pahentaa hänen mielenterveysongelmia. Jaelin äiti kommentoi, että järjestelmässä on paljon lapsia, jotka tekevät itsemurhia. Järjestelmä maksaa kaiken, mitä he tarvitsevat, hormonit ja leikkaukset. Toivoisin, että järjestelmä sen sijaan, että se käyttäisi $1,000,000 lasten laittamiseksi sijaishuoltoon, tukisi meitä vanhempina ja antaisi meille tarvitsemamme välineet. Abby Martinez kritisoi sitä, että nyt on olemassa rikkinäinen järjestelmä, joka tuhoaa perheemme. Ja sitä tuodaan siis kyllä voimalla myös Suomeen. Ja nyt sitten se, miten meidän siis voidaan vastustaa tätä, että me ei tulla tämän järjestelmän niin kuin pelinappuloiksi, on se, että me tunnetaan, että Jumalan poika, siis, ja tämä sana epignoosis, mitä tässä puhutaan, Jumalan pojan tunteminen, niin se tarkoittaa henkilökohtaista ja kokemuksellista tuntemista, josta Paavali puhuu Filippiläiskirjeessä, että Herrani Kristuksen Jeesuksen tunteminen on minulle arvokkaampaa kuin mikään muu. Hänen tähtensä olen menettänyt kaiken, olen heittänyt kaiken roskana pois, jotta voittaisin omakseni Kristuksen ja jotta kävisi ilmi, että kuulun hänelle. Minä tahdon tuntea Kristuksen ja hänen ylösnousemisensa voiman ja tulla hänen kaltaisekseen osallistumalla hänen kärsimyksinsä ja kuolemaansa. En tarkoita, että olisin jo saavuttanut päämääräni tai tullut täydelliseksi. Eli tämä Kristuksen sisäinen tunteminen on se, mitä me joka päivä voidaan tavoitella. Silloin te kyennette yhdessä kaikkien pyhien kanssa käsittämään kaiken leveyden, pituuden, korkeuden ja syvyyden ja voitte tajuta Kristuksen rakkauden, joka ylittää kaiken tiedon, niin Jumalan koko täyteys valtaa teidät. Ja Johannes kirjoittaa, että me saimme katsella hänen kirkkauttaan, kirkkautta, jonka isä ainoalle pojalle antaa. Hän oli täynnä armoa ja totuutta. Siitä vedestä, jota minä annan, sanoi Jeesus, tulee hänessä lähde, joka kumpuaa ikuisen elämän vettä. Et elämällä kosketuksissa Kristuksen itse uhrautuvaan rakkauteen opimme rakastamaan, tekemään uhrauksia, antamaan ja kantamaan vastuuta muista sen sijaan, vai itsekeskeisesti pyrimme täyttämään omia toiveitamme ja tarpeitamme. Niin kuin ihmisen poikakaan ei tullut palveltavaksi, vaan palvelemaan. Ja kun me tiedostetaan tämä alaikäisyytemme, niin sitten me voidaan vapautua siis vähäkärässä ja kasvetaan Kristukseen, niin sitten me ei olla niin helposti petettävissä. Koska tämä lapsellinen pinnallisuus on vaarallista, niin kuin Jeesus sanoi, että varokaa väärin profeettoja, he tulevat luoksenne lampaiden vaatteessa, mutta sisältä he ovat raatelevia susia. Sillä vääriä messiaita ja vääriä profeettoja ilmaantuu ja he tekevät suuria tunnustekoja ja ihmeitä niin, että he johtavat, jos mahdollista, valitutkin harhaan. Pitäkää varanne, ettei kukaan houkuttele teitä harhaan tyhjillä ja pettävillä viisauden opeilla, jotka nojautuvat ihmisten perinnäisiin käsityksiin ja maailman alkuvoimiin, eivätkä Kristukseen. Eli se on semmoinen lyhyt viesti nyt, että meidän ainoa toivo niin kuin tässä tilanteessa, niin kun me nähdään nämä tuhovoimat, mä noin pari esimerkkiä näistä tuhovoimista, miten ne raatelee meidän lapsia hajalle, me nuoria hajalle. Ja siis se on mennyt niin kuin tämän virallisen systeemin niin kuin ytimeen siis. Se maailman terveysjärjestö, siis jonka pitäisi huolehtia maailman terveydestä, niin se ajaa näitä täysin niin kuin epäterveellisiä tuhoavia oppeja. Ja se aikuisuus, meidän ainoa toivo on siis se, että tämä Kristuksen evankeliumi saa lisää tilaa niin, että me nojaudutaan Kristukseen, Kristuksen sisälliseen tuntemukseen, evankeliumin tuntemiseen. Ja hänen nojaudutaan hänen verensä voimaan ja luotetaan siihen, että hän on taivaallisen valtaistuimella ja että synti, kuolema ja paholainen on hänen vankeja, joita hän käyttää. Rukoillaan lopuksi. Jo, kiitos Jeesus siitä, että vaikka me eletään niin kuin tässä lopun ajan pimeyden keskellä, niin kaikki valta on sinulla ja sinun tuntemisessa kautta meistä voi tulla aikuisia, kypsiä, täysikäisiä
Ja me ei olla pelkkiä pelinappuloita, kavalia ja petollista ihmisten suunnitelmien, juonien toteuttamisessa. Kiitos Jeesus siitä, että me voidaan luottaa sinun voimaan. Että sinä lopulta sitten, kun sä tuut takaisin, odotetaan Herra, että sä tuut pian takaisin, että sinä astat kaiken kohdalleen. Aamen.